Moikka kaikki! Tervetuloa mukaan seuraamaan Siskokset treenaa -kanavaa. Mä oon Heidi. Ja mä Jenni. Ja me ollaan Siskokset treenaa, jos et vielä sitä tiennyt. Selväksi. Yes. Eli me harrastetaan monta kertaa viikossa yhdessä erilaisia liikuntalajeja. Yleisurheilusta meillä on kilpaurheilutausta molemmilla. Mulla on nuorten sarjoista useampi SM-mitali ja paras saavutus on EM7. Mutta me ollaan harrastettu myös monia muita lajeja yhdessä. Esimerkiksi telinevoimistelua, keilausta, padeliä, tanhua, ratsastusta. Kyllä. Ja nykyään me treenataan useamman kerran viikossa yhdessä ja me tykätään treenata ulkona, käydä lenkkeilemässä tai tehdä... Siis me käydään jonkun verran tekemään ulkoputtiksilla, sitten myös ihan tuolla sisäsaleilla. Käytetään kahvakuulia, käytetään käsipainoja, hypitään, loikitaan, mäkivetoja, mitä ikinä. Kyllä, ja meidän tarkoitus olisi tämän tilille tehdä näitä videoita just näistä meidän tekemistä treeneistä ja me mielellämme myös voidaan tehdä tai toteuttaa teidän toivomia treenejä. Yes. Eli laita ihmeessä mitä tykkäät meidän sisällöstä, kiva että oot löytänyt tänne. Eli tiliseurantaa, Instagramista löytyy myös Siskokset treenaa, siellä vinkkejä myös ihan sinne arkeen esimerkiksi. Meidän kanavalle tulee uusi video joka viikko, eli kannattaa tilata meidän kanava, niin sä saat ilmoituksen siitä. Kyllä, ei varmaan